Mulle ympäristövastuu tarkoittaa sitä, että pidetään mahdollisimman hyvää huolta ympäristöstä ja luonnosta ja yritetään vahingoittaa niitä mahdollisimman vähän. Kyllä mä välillä koen ympäristöahdistusta, varsinkin silloin, kun tulee enemmän sellaisia uutisia, mitä huonoja asioita tapahtuu luonnossa ja on luontokatoa. Ja kyllä se aina välillä pistää ahistaa ja miettimään. Tämä mun laji on vähän semmoinen, että helposti pääsee huomaamaan ainakin, miten ilmastonmuutos on vaikuttanut lumiolosuhteisiin. Jäätiköt on sulanut ja vähemmän on paikkoja, missä laskea ja harjoitella. Ympäristöasiat voi ottaa sillä lailla huomioon, että kiinnittää huomiota siihen, että mihin matkustaa ja kuin pitkiä reissuja tekee. Yrittää suosia sitten tosi paljon junalla ja julkisilla matkustamista. Tärkeää on myös meidän hommassa se, että kun käytetään näitä varusteita, että niitä kierrätetään ja kaikkea ei tarvitse ostaa uutena. Suositaan kotimaisia palveluita ja tuotteita ja lähellä tuotettuja asioita. Yrityksillä on mun mielestä tosi iso rooli ja valta tavallaan siinä, että mihin niin kuin ihmisten kulutustottumukset menee ja minkälaisia tuotteita suositaan ja minkälaisia palveluita suositaan. Kyllä mä kiinnitän mun ostopäätöksissä huomiota siihen, että mitkä yritykset kantaa vastuuta ympäristöstä ja millä tavalla heidän palvelunsa tai tuotteensa on tehty. Mulle on tosi tärkeää tehdä yhteistyötä sellaisten yhteistyökumppaneiden kanssa, jotka kantaa myös vastuuta ympäristöstä. Se on itselle tärkeää, niin sitten haluan edustaa sellaisia yrityksiä.